joskus 15 vuotta sitten, kun ei ole vielä ollut suursäkkinostinta, niin en uskalla ajatellakaan, minkälaista tämä on oikeasti ollut trukkipiikkien kanssa. Kyllä. Että kun siinä on oikeasti sitten vielä lipsahtamisvaara, että nämä lähtee kokonaansa liinat pois noista piikiistä. Saatu kaivoon, niin sitten firmi irrotetaan etukuorma-ajasta ja hydrauliikkaletkut etukuorma-ajasta pois. Firmi jää vielä tässä vaiheessa paikoollensa. Sitten firmi nostetaan pumpulta pois. Mä käännän traktorin toisinpäin, kytken pumpun traktoriin kiinni, ulosottoakseli ja letkut paikoilleen ja sen jälkeen lietteen ajo alkaa.